Virjassa moi, ja tänään tehdään tämmöstä lumi-aiheesta videota. Mennään siis tuonne ulos tuosta. Teette lumesta lumiutto, lumilinna, lumiveistos, pallo. Ja katsotaan mitä mä otan teet. Ja mä otan teet putaa. Ja niin. Katsotaan mitä tossa voisi tehdä. Ja juu. Tätä tosi jouluaattoa video. Mä laitan tän ylös sitten, kun tää tulee YouTubeen. Mutta mennään vielä paljon. Muutettiin mieleen, tehdään tähän alueelle itru. Siten, että mä otan tähän tämmösen tämmösen laatiton. Näin, laatiton näkyy tosiaan siinä. Ota laatitto. Tää tämmönen potsi. Ja sit siihen lasataan lunta. Ja tähän luntahan ei oo tosi paljon, niin ei siis ole. Mitä mä oon tietysti laittaa. Kyllä jos me tehdään mini hitkuu tästä. Niin. Vähän on lunta. Niin mä oon nyt happani. Sen verran, kun halutaan pistää sinne jotkut verran vaan sinne pohjalle vaan sitä lunta. Tehdään tämä mini hitru. Sillä et sinne yksi ihminen mahtuu. Että yksi ihminen mahtuu sinne seisoo. Istuu vaan. Eli yksi ihminen mahtuu siis olemaan siellä. Että yksi ihminen mahtuisi olemaan siellä. Yksi ihminen mahtuisi olemaan siellä. Silleen, että mä mahtuisin ole siellä. Ja sä sinne mahtuisi toi tamelatin. Jota tässä. Näin. Sitten tipataan tuohon. Viimeisen halutaan. Sitä tasoitettu hyvin. Sitten vaan tipataan se. Mä voin näyttää. Tipataan vaikka tonne. Mihin se lumi? Se on ollut tehdä. Tässä tapauksessa itru. Sitten jos menee tähän rikki, niin lunta vaan ja vähän paittaat sitä. Niin, niin. Meni rikki. Sitten teet tähän samaan muottiin. Teet niin monta tältä, että sä sitä haluat. Tähän se lumilin tehdä. Niin nähdään sitten tuo. Ne on valmis. Sitä nyt tähän toiseen, että sitä lisää tänne lunta. Mulla on jo tossa tuolla. Tuolla mun näyttää. Siinä on toi. Viimeiset ne täytetään, mutta sitten tuolla. Tuolla. Tehtiin vaan nää lunta. Siellä nää. Sinne vaan lunta. Jonkun verran. Ihan tasaisesti. Saa levittää lunta. Sitten jalalla. Mulla on nyt tällaiset saappaa, mutta sitten vaan pesällä. Tällaisen sitten puolustuu. Ai ei. Jos te täällä ohutta. Niin sitten.
Jautta. Nähdään tot. No niin, mut tuli yks muutos tästä mun videolla, että mä laitan tolleen seinätytössä silleen toi silleen seinässä, ja sinne tulee silleen tälleen seinä. Mitä hattee mun hansat, mutta tulee silleen seinänä toi. Eli tohon, ei tule enää tommosia laatitolleja, mut mä laitan niinku seinänä tommoset seinät. Sit sen päälle, tarvittuu sit sen päälle, voi laittaa. Näin, niin tän päällä voi laittaa taton päälle. Aha, nyt harsatempi. Paljon lapioihin nähdä. Noniin, mä saan tämän seinän nyt tälleen valmis. Mut me vietetään tämän asian puhelimen sisään. Jättää tätä linnaa, en tuvaa. Ja voin tuvata. En ehti siellä tauppatesosassa, mutta sitten kun mä asennan noita nelivaloja, niin siinä yhteydessä voin tuoda teille. Mutta nyt mä jäsen tänne sisään tonne. Ja me ei tässä lumitella nähä valoissa. Laitetaan noin silleen niin tolleen, tehdään niin lunta tähän asti. Ja sitten kun on laitettu puoleen välistä lunta, niin tasataan se silleen, että näette, tuossa on tuommoinen seinä. Laitetaan se tuolla seinä näin. Monta tälle ympärille. Ja tämän päälle saa sitten tason laitettua helposti. Mä oon testannut näitä aika monta, niin haluttu tulla mun kanssa tekemään tätä lumilinnaa. No niin, nyt mä luvassa vähän tatonpesua. Tai no. Se on silleen, että ei tarvitse pestä, mutta pyytäis tää vähän tosta. Tähän tulee ne mun ledipalot, mihin sitä tatua. Eli ne tulee siis tänne. Luulisin, että se olisi sinne. Tulee tänne. Se aloittaa tosta. Menemään alas tähän tuo se naru. Ja vähän pitäisi pyyhtiä. Ja silleen. Se tulee listan alle. Niin mä pyyhin. Tää listan alle tulee siis tähän kohtaan. Hän tulee listan alle tähän. Vähän niitä. Saataan tästä. Tai tosta. Mene alas. Tuolla semmonen pieni töpseli. Täällä on niin, mutta täältä läpi tuu. Näitä on näitä välejä, niin. Ja sitten loppuu tuonne. Mä laitan nyt Teetu tähän. No niin, nyt on vähän sitä, kun mä oon täällä omassa tistossa. Jos näitte, niin mulla on siis tistovalot tuolla. Ja kun painaa tosta, niin se virtuu tolleen. Mutta mä otan nyt tämän musiitin, ja nää on, voi olla topilaismusiitteja, mutta mä pistän tänne tän tuvauksen alle nää kaikki musiitit, ne mä laitan tähän videolle, niin siellä on.
tuommoiset LED-valot ostetut. Menee siis tuolta. Noin. On hienot. Laitetaan tuon mette ostaa LED-valot. No niin, jos tyttäisit tästä videosta, niin pehottu ylöspäin tai alaspäin. Tilaa tämän sieltä alasta, jos haluat tilata. Mä laitan tänne taitti mun videot, mitä mä oon tehnyt. Ja mä editoin nää videot tohta. Ja tästä tiedemmeksi LED-valoista täytyy nostaa niin omposta mun rahoilla. Ja tässä on tämmönen mini taulussa, niin se on laitettu, että punainen. Vihin sininen. Niin tää on valtoinen. Tai monittavari. Tai se on telfari. Tänne sitä pitää panna näitä molempia. Molempia samaa aitoa. Mä en oo ite hyvä tässä, mutta alalämpö ihan alas. Tää saattaa teetotaneen ihan alas. Tää on hyvä valo. Tää on ihan teetotas. Soteusvalona. Ne ei siis virttuu, mutta joo, mä oon nyt lopettanut tämän videon tähän, kun lähdet laittamaan videon, kun tullaan sinne ja näin. Täytyy siis jumpasasta, mutta hyvää uutta vuotta ja uutinen vuotta tuo video. Nää erivalot siis ei oo ilmaisia, ei tätä ole paljon syystä, vaan ihan vaan rahalla ostettu taas uusi Sonilta. Sonilta siis. Tää on ihan taupas ostettu helivalot säätämistä, mutta no niin. Tästä